Matkustuspäivä numero 1. Olemme virallisesti aloittaneet tänään matkamme kohti planeetta Elpidaa. Pyrkimyksemme on ottaa selvää planeetan ominaisuuksista ja mahdollisesta elinkelpoisuudesta. Matkamme aluksena toimii Gaia X, joka lentää nyt 3. kertaa. Aluksen miehistöön kuuluu lisäksi 4 henkilöä. Minä turhaan tälle alalle tullut. Olen opiskellut aluksia tekniikkaa ammuksesta asti. Tunnen koneistot kuin omat taskuni. Hei, ryhdistäydy vähän. Olet kuin peura ajovaloissa. Mehän olemme kaikki ammattilaisia, vai mitä? Tämä on kuitenkin ensimmäinen matkasi kapteenina. Kai minä saan vähän huolehtia pikkusiskostani. Pian astelemme uuden planeetan pinnalla ja kohti uusia seikkailuja. Rauhallisia unia, kapteeni. Hälytys. Tuntematon kappale lähestyy. Mitä? Emme ehdi jarruttaa tarpeeksi. Pidä kiinni, Nefra! Mitä? Helvettiä! Mille pirun planeetalle me ollaan päädytty? Käsittämättömän type! Kuka idioottinen sinne me oikein pidä? Ääni. En saa sitä pois päästäni. Teen tämän turvallisuutemme takia. Et jätä häntä sinne! Veljeni oli oikeassa. Meidän ei olisi koskaan pitänyt tulla tälle planeetalle.